Vatspotin soi minun lapset. Harri Tyylit oli pieni ruskea siili. Hän joi maitoa ja heitti lusikan nurkkaan. Syön aamupalaksi tikapuu, koska en voi ajatella muuta kuin kapitalismia ja huumeita. Pienet lapset mielessäni ja sydämessäni, en ole outo, olen terapeutti. Ja Titoin oppasi synneille, takapihallani. Lamput ovat lempivärini. Hautausmaa on tulevaisuuden kotini. Porkkana laatikko. Hei äijät, tulkaa mun kellariin, mulla Meillä on vielä leipä, aivan kuin Spegolella on syöpä. Mä varan verta kuiviin lähi koko marketissa. By the way, sä näytät sinne, mitä ketsuppi haisee. Ja ei mikä tahansa massa, mikä mä laitoin mekroon. Hei, mä sanon edessä vielä sinä epähygieninen ämpäri. Mun täytyy nyt kuolla, koska mä syön liikaa märkälikana hampurilaisia. Elma otti tai oppasi synneille. Takapihallani. Lamput ovat lempivärini. Hautausmaa on tulevaisuuden kotini. Porkkana laatikko.